uusi viikko lähtenyt käyntiin. Eilen laitoin ton laitetun Toyota BB:n tuohon myyntiriviin ja nyt aamulla se meni kaupaksi. Siitä lähtee onnellisen uuden omistajan matkaa. Asiakkaalla on ollut pidempään jo mielessä vähän laitetumpi yksilö ja siinä on erittäin hyvä valinta siihen. Kiitoksia. Tässä nyt valmistelen tätä välitysmyyntikohteen olevaa Crownia ja sitten tää, mikä mulle tuli vaihdossa, 184, niin tää pitää saada kuvattua ja nettiin. Ja sama homma tän kanssa. Just äsken sitten myin ton manuaali Mark 2, se lähtee asiakkaalle tuosta matkaa ja sitten 182 Crowni alustalla vanteella, nahkasisustolla, kattoluukulla jää mulle sitten myyntitiliin ja katsotaan sitten sekin läpi, että minkälainen peli on kyseessä. Siitä lähtee sit Markki uuden omistajan mukaan. Siinä on kyllä tosi näyttävä peli. Sitten meillä jäi tämmönen GR182 Toyota Crowni välitysmyyntiin ja säädettävä alustasarja mustaväriltä ja kattoluukku nahkasisusta ja tää on kyllä kilometri. Tässä on semmonen 195 000, mut erittäin hyvä peli seuraavalle. Pari viikkoa sit just katsastettu ja on tämmönen vippihenkinen. Tää käy vielä sitten takakaarien maalauksessa, kun tässä on noin mankeloitu noin kaaret ja sitten ne käy ihan maalarilla sitten vielä. Mut semmonen peli olisi sitten tulos myyntiriviin. Tänään on ollut vähän pitkä päivä, pääsin sitten tossa illalla himaa, kun oli noin kaupat taputeltu. Hetken aikaa ehti olla kotona ja sen jälkeen mä tulin sitten takas, kun lapset meni nukkumaan. Tein tosiaan 2 Crowniin tarkastukset, kävin sitten kuvaileen ne ja latasin jo YouTube-puolelle noin esittelyvideot. Ja myynti-ilmoitukset jää nyt huomiseksi. Ja sitten mulla oli tossa yksi asiakkaan Alphardi. Siihen tehtiin sitten, tai tein valojen kiillotuksen. Katsotaan, jos laitetaan tossa vähän valoa. Ei tullut nyt sen tarkemmin tuossa kuvattua, mutta siihen nähden mitä ne oli, saatiin vähän eloa noihin valoihin, niin asiakas tulee sitten huomenna noutamaan tän ja tän Crownin laitoin netin puolelle. Tai siis, ei netin puolelle, vaan tai siis netin puolelle YouTubeen laitan videon. Kello on tuossa kohta 12:30, niin menee sanatkin jo sekaisin. Tuon myynti-ilmoitus pitäisi vielä laatia ja sit pihalla on se jitset tässä 155, vanhempi koppainen Crowni, kaksi jitset maapari koneella, niin se pitäisi kans laatia tonne nettiauto puolelle. Tuossa on vielä kaikkea tuommoista pientä hommaa, mitä pitäisi koneella käydä läpi, noita kirjanpidollisia hommia, kaikkea tuommoista. Se on mulle semmoista luetta, että vaatii semmoista opettelua ja haluan oppia sen kunnolla ja mulla on siis kirjanpitäjä, mutta mä haluan myös itse sisäistää, että mitä mä teen ja miksi mä teen. Ja noin tulee sitten tuossa ajan kanssa ja toivon mukaan ne oppii myös mahdollisimman nopeasti. Sitten on noita kaiken maailman lupahommia, että voi myydä vakuutusta, voi rekisteröidä autot niin kuin itse, niin niiden kanssa kauhea säätäminen. Mutta nekin luvat on nyt niin kuin ok, eli pitää vaan viimeistellä, hifistellä ja sitten tehdä noita sopimuksia eri vakuutusyhtiöiden kanssa, että pystyy myymään sitten sinne niitä vakuutuksia. Heipä siinä oikeastaan. Mä lopetan tämän päivän tähän ja katsotaan, mitä huomenna päivä tuo sitten tullessaan. Se olisi nyt niinku uusi päivä ja vähän pirteempi. Heti aamulla otetaan vähän palaveria kirjanpitäjän kanssa. Mulla on tosiaan toi niinku niin semmoista harmaata aluetta tekemällä sitten oppii ja tiedostaa asiat parhaiten, niin se on semmoinen, mikä on tässä vaiheessa niinku häirinnyt vaan ja haluu sen niinku sisäistää ja oppia kunnolla. Niin otetaan palaveri tuossa heti aamulla. Ja sitten Muovihaka Oy-kaveri tuo mulle sen toimistomaton tähän ja katsotaan sitten, että minkä näköinen se matto oikein on. Se tilattiin tuossa, mutta oli sitten lomia välissä ja näin edespäin, niin se nyt tulee sitten tänään. Niin katsotaan miltä se näyttää sitten.
pikkupalaveri käyty ja nyt on vähän viisaampi asioiden suhteen ja tästä hyvä jatkaa eteenpäin. Mä lähden nyt käymään nopea rekisteröimässä yhden auton eteenpäin. Eli saa sitten auton eteenpäin ja yhtiöltä sitten rahat tulemaan myös tänne päin. Niin käyn hoitamassa sen ja sitten yksi auto mikä tuosta meni, niin sitten talvirenkaiden pultit jäi tohon. Niin mä laitan sen paketin matkaa. Ja tosiaan, jos joku on käymässä täällä ja mulla on ovessa tämmönen, mulla on näitä eri lappuja, missä mä oon, mitä mä teen, niin esimerkiksi mä käyn nyt rekisteröimässä nopea ton auton, mulla menee joku 15 minuuttia maksimissaan, niin voi sitten soittaa, että hei mä oon täällä. Ja mä näen muutenkin kameroista sitten, kun tulee pihalle, niin mä koitan olla mahdollisimman nopea sitten. Niin tuohon voi soittaa, jos on täällä, niin mä tuun sitten kyllä mahdollisimman pian, etten ole mennyt mihinkään kauas. Ja toki jos jotain ihmeempää on, että mulla on joku vähän pidempi reissu, voi olla, koska mä oon yksin, mutta mä pyrin, että mä aikataulutan sen sitten aukioloaikojen ulkopuolelle. Mutta mä laitan aina lapu tuohon oveen, jos ovi on kiinni ja mä oon hetken aikaa poissa, niin tietää sitä asiakas kanssa. Nyt käyn hoitamassa nämä hommat ja palaa sitten backiin. Säästetään sähköä. Valot hetkeksi kiinni. Tuohon toi lappu, niin sitten tietää, kun tulee. Nyt on autokin saatu niin kuin myyntiriviä kunnolla. Tai siis siinä mielessä, että nämä on hoidettu myynti-ilmoitukset. Ei ole niiden suhteen tällä hetkellä tekemistä. Paitsi toi Crowni. Niin toi on menossa tällä viikolla vielä takakaarien maalaukseen, mutta mä ajattelin, että mä sen otan tuohon checkiin, teen sen tarkastuksen siihen ja on siltäkin osin sitten tehty. Mut nyt pystyy keskittyä sitten aika hyvin kaikkeen muuhun hommaan. No niin, nyt takaisin tässä toimistolla. Tulikin vähän kiire, kun aina kun mä menen niinku käymään rekisteröimässä, itse asiassa 3 kertaa nyt käynyt ja jokaisella kerralla joku on tullut. Se kävi pyörähtämässä yksi ja sitten tuli toi matto. Tämä nyt vähän niinku mitoiltaan kattelin, että se olisi niinku tähän sopisi sillä hyvin. Muovihaka Oy kautta tilattu tää Nurmijärvellä. Nurmijärvellä niillä mesta. Sieltä tiedustelemalla sitten tämmösiä pystyy tekemään. Ja joo, mä levitän tän tähän. No niin, nyt se on laitettu tähän maahan ja kyllä mä sanon, kyllä tää on siisti. Ei tässä edes kehtaa niinku kävellä kengät jalassa, mutta siis joo, totta kai saa tulla. Ei tarvi riisu kenkiä, kun tuutte käymään vierailulla. Pitää vaan imuroida ja pestä sitten tarpeen tullessaan, mut on se siisti. Ja samanlainen sitten olisi ajatus sinne ramppiin tilata koko matkan verran ja sinne pystyy sitten printtaamaan kans mitä haluaa, niin on mage. Tykkään paljon. Erityisen iso suositus. Päiväkohta aputeltu. Tulee yksi Altezza-asiakas vielä. Katon, jos laitan siitä helmat vähän paremmin kiinni. Ja sitten tulee vielä asiakas Lahdesta tsekkaamaan välitysmyyntikohdetta Toyota Chaseriin. Ja siihen olisi vaihossa mahdollisesti tulossa sitten 200 koppainen Crowni. Katsotaan kuinka käy sen, että meneekö kauppa. Mulla ei ole nyt oikeastaan mitään hajua, toimiks tää mun kamera ollenkaan. Koska tää oli tossa avainkaapin päällä. Ja mun piti ottaa aikaisemmin video, kun mä sain ton Chaserin tosta myytyä. Eli toi ahdettu Chaseri, se lähti asiakkaalle matkaan. Ja mun piti ottaa video, kun se lähti. Ja mulla unohtui kamera tohon, kun mä otin sitten myytykuvaa sitten. Ja sitten tässä asiakkaan autoa laiteltiin. Kiinnitin sinne helmat vähän paremmin ja sen semmoista. Ja sitten kun mä lähdin sillä autolla ja ulospäin, niin sitten se tipahti tuolta kaapin päältä maahan ja täällä sitten on nuo rikki, näyttö meni rikki, eli mä en näe yhtään mitä mä tällä hetkellä niinku kuvaan ja mulla on käytännössä niinku kamera paskana ja sitten vaihossa tuli nyt sitten tämmönen oma riviin tämmönen 204 korimallin Bensa Crowni 3,5 litrasella V6:lla ja on tyylikäs. Tässä korisarjaa kiinni, takavaimentimet on ohitettu, kattoluukku löytyy, nahkapäälliset löytyy.
Maget vanteet. Tää on hieno kokonaisuus. 109 tonneita laajettu ja tää valmistuu sitten myyntiriviin. Mä en tiedä, höpisäks mä nyt ihan turhaa vai mitä mä tässä teen, mutta mulla on kamera rikki. Siinä nää osat nyt niinku on. Mut joo, semmonen. Eiköhän se ole päiväpulkas. Kello on jo niin paljon, että mä tuun huomenna sitten vähän siivoon jälkiin. Nyt on uusi päivä. Mä oon yrittänyt korjata tätä kameraa. Mä en onnistunut siinä tohon. Tosta näytöstä, kun lähtee se semmonen johto ja siinä on semmonen muovikiinnitys, missäköhän se on, joka painaa käytännössä sen litteen semmosen johdon, niin tääkin, joka on rikki sieltä, niin sitä ei saa fiksusti. Pitäis ehkä ostaa uusi kamera sit jossain vaiheessa, mutta nyt ei ihan raaskin vielä tässä vaiheessa, kun on tässä niin paljon kaikkea muutakin. Pää tuli parsittua nyt tää varjostin höyrysulkuteipillä kiinni ja tää on kolmesta osasta ja kyllä se katsotaas. No niin, nyt se on tossa kiinni. Hyvin toimii ja jos tää ajaa asian, niin saa mennä tälleen vähän aikaa. Katoin äsken koneet, niin kyllä ne videot vissiin jotenkin näkyy ja annetaan mennä tällä, vaikka mä en näe yhtään tuosta näytöstä, mitä mä kuvaan, mutta joo. Fittedeillä tuli kutsu ja mukana ollaan nyt 19.8. Elikkä ensi viikon loppuna ollaan Chaserilla täällä mukana ja iso kiitos, että pääsee messiin ja tapahtuma alkaa sitten yhden aikaa ja sitten illalla loppuu Lahdessa. Nyt on tää krauni pesty sisältä ja ulkoota. Varsi puhas tuli. Näytän, että nää aina kertyy. Noin. Kävin ottamassa videoesittelyn tästä ja kuvat laitan tämän videoesittelyn ekana tuonne YouTube-puolelle ja sitten myöhemmin kun ehdin, niin laadin sen myynti-ilmoituksen ja laitan nettiautopuolelle. BM-myynti YouTube-kanava, sinne tulee pelkästään näitä esittelyvideoita, niin jos joku mielenkiintoinen yksilö sinne pompahtaa, niin siitä voi sitten alustavasti jo kysellä. Tätä laittaa tänään nettiin ja kohta tulee asiakas sit sitä mustaa katsomaan, sen mä otin tänne ulos. Eli tuota kyseistä yksilöä, niin tulee sitä tsekkaamaan vaan. Taisi olla muitakin vaihtoehtoja, että katsotaan kuinka käy. Tai siis muita vaihtoehtoja muualta, ettei pelkästään toi. Crownihan siitä meni kaupaksi ja lähtee uuden omistajan matkaa ja se oli välitysmyyntikohde. Oli mukava saada se eteenpäin. Ja sitten toita BB:tä kävi asiakas eilen koeajamassa ja siitä tehtiin äsken kaupat ja tulee paikan päälle sen kohta hakemaan. Pitää saada pikkuhiljaa nyt kalustoa taas lisää tänne halliin, rupeaa olemaan aika tyhjää ja varasto tilaa niin kuin olisi, että noita autoja pystyisi olla enemmänkin tässä ja mitä enemmän sitä tavaraa on, niin sitä parempi mahdollisuus niitä on saada kaupaksi. Sitä rupeaa tässä työstämään nyt seuraavaksi taas ja on kyllä kiva fiilis, kun saa noita asiakkaan puolesta eteenpäin ja tässä on tää erittäin siisti Mark 2. Tää voidaan sitten tarvittaessa leimata myös. Elikkä hakee tuore leima, jos ostaa, ja tällä löytyy. Tähän löytyy siis kaikki tarvittavat ja voidaan muutoskatsastaa sitten samalla noi tukivarret tonne. Tai laittaa ihan orkkistukivarret, jos asiakas niin haluaa. Sitten Crownia vielä ja tosiaan tän valmistelen kohta myyntiin. Ja joo, pitäis tähän yksi tiivistä vaihtaa. Tää lähtee Fittedeille tässä sitten viikon päästä. Mä taisin varmaan jo näyttääkin joo. Mut joo, ei mitään, jatketaan hommia. Tulin nyt tässä Chaseriin laittamaan. Mulla on ollut pidemmän aikaa täällä tää VVTi-pyörän päässä on tämmönen pultti, mistä on kierteet mennyt ja se on massattu kiinni. Ja se on toistaiseksi pitänyt tosi hyvin. Pitää se pyörä sinne vaihtaa jossain vaiheessa, mutta tällä vuodelle mennään vielä patentilla.
Nyt kun mä olin sen viimeksi tänne halliin tuonut, niin se oli sieltä vähän falskannut sitä öljyä, niin mä puran nyt sen tuosta sen verran, että mä otan sen irti ja vanhat tiivistet pois ja tiivistän uudestaan ja annan yli vuorokauden sen vaikuttaa siinä. Ja sit mä pääsen vielä täällä vähän ajamaan, ainakin ensi viikolla sinne fittedeillä. Nyt on uusi päivä ja tuli nyt laitettua noita kajareita paikalle ja kiitos Miksulle näistä. Tuolta löytyy, noin pitää vielä laittaa siististi, eli listat siihen, niin saa johdot piiloon. Tähän iso kulmasohva ja jossain vaiheessa olisi totta kai kivempi, että olisi isompi töllö kanssa. Mut tällä menee alkuun. Sit kun tänne saa oikeesti ison sohvan ja näin, niin voi vaikka katella driftingin liveä siitä. Mut pitää siistiä noin ja sitten tohon pitää myös laittaa sitten kipsilevy tai laskulevy sitten tälle puolelle, koska tässä on tällä hetkellä vaan täällä ulkopuolella tää. Niin tällä puolelle pitää kans sitten hoitaa. Mut nyt on ääntä ainakin ja paljon kivempi sitten katsoa jotain. Chaserin ton VVT-pyörä pääty, pultin sain massattua tuossa eilen. Siellä on uudet silikonit ja se on kuivunut nyt ihan kunnolla siinä. Tänään ajattelin ottaa tän ajoon. Elikkä sit pitääkin rupee puunailemaan ja no tää menee sinne näytille viikon päästä, niin vaikka nyt on puskuri vähän halki ja kiveniskui ja tämmöstä, mutta ei anneta sen nyt haitata. Kiva päästä taas ajelemaan. Mä lähden kotiinpäin tuosta Chaserilla ja tää video rupeaa olemaan maalissa. Toivottavasti tästä tuli nyt jotain, kun tää kamera vähän hajosi tosta ja mä en oo nähnyt mitään, mitä mä oon viimeksi kuvannut ja näin, että niistä jatkaa, niin mut eiköhän tää tästä. Heitä kommenttikenttää kommenttia, jos jäi jotain mielen päälle, tykkää videosta, jos tykkäsit ja kanava tiloskaan ei olisi pahitteeksi. Mä kiitän joka ikistä teitä ja nähdään taas ensi videon parissa. Moi!